nimi on Jonttuloksi ja tervetuloa uuden video pari. Tän videoaiheena on, että tuleeko joulukalenteria tänä vuonna, eli tuleeko joulukalenteri vuonna 2021. Aloitetaan video. Niin. Tuleeko? No, kyllä. Tulee. Joulukalenteri tänäkin vuonna. Mutta, mikäs joulukalenteri? No, ei ainakaan. Beep Bluestead. Niin, nämä pahoja karkkeja ei aina tullut, vaan ihan perus suklaakalenteri. Ja millä mä sitten teen sen? No, meikäläinen tekee sellainen, että ensiesitys. Nyt tänä vuonna tulee ensiesityksenä joulukalenteri ja joo. Eli tulee joulukalenteri tänä vuonnakin. Ajatellaan 12. Tämä toista vuonna saakka tullut niin kuin joulukalenteri ja tulee vieläkin. Ja itse asiassa kaksi erilaista joulukalenteri tulee. Tulee niin kuin joulukalenteri live. Siinä ei vaan niin kuin aveta luukkuja, vaan höpistää ja niin poispäin. Ja kaksi joulukalenteria on tulossa. Tällainen kamera joulukalenteri ja sit toi sano nyt Livestream joulukalenteri tulee joka päivä, niin toi kello 20 eli 20.00 8 illalla siis tulee joulukalenteri live striimi. Ja ensiesitykseen olisin suunnitellut, että joka päivä mä teen jossain iltapäivän tai aamulla ja editoisin päivä ja yritän julkaista sen niinku kello 10-19. No, sanotaanko, että 10:00 tulee jokapäiväisesti luukkuja. Juu. Tännestä täällä. Joo. Eli joulukalenteri tulee. Ja niin. Mutta joo.